Tere hommikust ja tere tulemasta Tallinnaan. Mä oon täällä mun hyvä ystävä Alex Kolmosen kanssa. Tultiin tänne eilen Mövenpick hotelliin, jossa oltiin Karon kanssa jouluna. Ja tää on mun mielestä Tallinnan paras hotelli. Hinta-laatusuhde kohdillaan, erittäin hyvä aamiainen, erittäin hyvä spa, todella kiva hotellihuone. Ja nyt pääsette seuraamaan meidän päivää täällä Tallinnassa. Mitä kaikkea hauskaa keksitäänkään. Käytiin tietysti aamiaisella ihan ekana ja nyt suunnitellaan, että mihin tästä lähdetään seikkailemaan. Mut siis siellä Tartossa on just tällaisia kaikki nämä talot, mitkä on siellä. Ja sit ne on, mun mielestä ne on ihania, kun ne on tälleen rapistuneet. Kirppiskierros alkaa. Onkohan tää auki? On siellä joku? Yksi mun lempparipaikka täällä Tallinnassa on Baltiama Torg. Turi, en tiedä miten tää pitää lausua, mutta täällä on mun lemppari vintage-liike. Svetan vintage-putiikki. Ja sinne mennään. Aleksi on onnellinen kukista. Okei, mä haluan jäätelöä, mä haluan pientä, mä haluan syömässä. Tää on siis tämmönen iso halli, missä on tuo alakerros on kaikkea ruokapaikkaa ja sitten täällä yläkerros on kaikkea krääsää ja vintage-putiikkeja. Löysin heti tällaisen ihanan asun täältä. Tässä on takki ja housut, mutta mullahan siis melkein on tällainen jo. Mun vaan pitäisi käydä ompelijalla laittaa se oikein kokoiseksi. Löytyykö uusi pyjaama? Hauskoja materiaaleja kuulosta. Svetan vintage on mun lempparikauppa. Hyvä musiikki. Oh. Houkuttelee. Mulla on kyllä silleen ihan kallis maku, että kun mä löydän jotain kivaa, mikä on mun mielestä kaunista, niin maksaa sit 165 €. Vaan 144 €. Nyt löytyi mulle sopiva putiikki. Älä istu. 20 €. 60. Ihanat. Oho. Oh my god. Kato tätä. Vähän väärä sävy, mutta... Taskupeili. Siinä. Sitten kun mä asun semmosessa isossa kartanossa, niin mun joulukuusi on sitten aina tämmösiä. Mulla on nyt fiksaatio semmosesta Jeesus-patsaasta. Ei vittukaan. Täällä aletaan heti lirkuttelemaan. Tää on siis mun paikka. Kierreltiin ja kaareltiin tuolla, ihmeteltiin joka sopukka, mutta ei onneksi löydetty mitään. Tai no mä löysin sellaiset yhdet Versace jeansin housut. Ne olisi lähtenyt 20 €, mutta ne oli semmoiset pillimalliset ja mä uskon, että ne oli vähän liian kireät muutenkin, niin ei onneksi lähtenyt nyt mukaan. Nyt me lähdetään vanhaan kaupunkiin päin ja Aleksi ei ole ihan sikapitkä aikaa käynyt Tallinnassa, niin Aleksi on ihan intopiukena kaikesta uudesta nähtävästä. Musta on ihanaa olla tämmönen turistiopas.
Nyt mennään... Syömään. 3 ruokalajin siis lounas. 3 ruokalajin lounas pitäisi olla 20 €. Niin sinne menemme nyt. Hui. Ainakin on hyvät kastikkeet. Kuissa maitse. Kuissa maitse. Joo. Sitten vielä jatski ja sorbetti. Ananas on ollut meidän teema nyt tässä. Joo. Mitäs sä nyt sanot, kun sä odotit koko matkan, että me päästään tonne lounaalle, niin oliko hyvä? No kyllä 20 € sinne sujahti ihan. No joo, jos olisi maksanut vähän enemmän, niin voisi harmittaa. 3 € jos vituttaa. Joo, mutta kyllä tosta nyt 20 voi maksaa. Oli hyvä jäätä. Joo, siis se oli kyllä hyvä se mun alkukeitto. Kurpitsakeitto, se oli ihan jees ja tosi iso. Ja sit se kala, niin siinä niinku olisi voinut jättää ne kaiken maailman niinku mausteet siitä pois. Että olisi pitänyt sen kalan ihan niinku simppelinä, niin se olisi voinut ehkä olla ok. Mut hirveä läjä bernaiskastiketta. Ja sit jälkkäriksi jäätelöä. No, ite valitsin jäätelön, koska ei ollut edes hirveä nälkä, mutta jos kiinnostaa testata, niin testatkaa, mutta en ainakaan suosittele. Aleksi bongasi tämmösen joku antiikkiliikkeen, niin käydään katsomassa. Sinne vaan. Rohkeasti. Mä niin kuin jostain syystä aina katselen näitä kehyksiä. Mennään sinne. Mihin sä meet? Se on hyvä, että sitten vähän vaihtuu. Mä ajattelin, että voisi alkaa sille, että sitä pitää sitä. Tehtiin nyt semmonen juttu, että peruttiin meidän illallisvaraus ravintola Loree, joku bistro, koska ollaan ihan sikatäynnä. Vaikka ei nyt ollut mitään niinku huippuruokaa, mutta kyllä mahan sai täyteen ja musta tuntuu, että me ei olla mitään tehty tänään kun syöty. Aamiaista syötiin ja mä en yleensä syö aamiaisella niin paljon mitä mä nyt söin, niin ihanaa, että ei tarvi heti mennä uudestaan syömään. Niin tilataan ehkä Woltista sitten jotain, jos tulee nälkä. Tää on tosi hyvä sauna, varsinkin jos on astma. Tämä auttaa. Käytiin spaassa lillumassa. Nyt on erittäin rentoutunut olo. Täällä on Aleksin ostamat kukat ja herkkujuomaa. Mä oon sanonut monta kertaa, mutta siis Virossa on ihan sikahyvä holittomien juomien valikoima. Täällä on semmosia niinku drinkkejä, moktaileja periaatteessa saa tölkissä. Tosi monta eri laatua ja mörkkiä. Mutta tämän loman olikin tarkoitus olla vaan tämmönen, että otetaan chillisti, ei mitään suunnitelmia. Ja me kuitenkin saatiin nyt kierrettyä noita vintage-kauppoja ja nähtyä vähän kaupunkia ja vanhaa kaupunkia. Ja mun mielestä oikein onnistunut päivä. Niin nyt voidaan nauttia vaan oleilusta. Mä voisin tehdä tämmöisen pienen room tourin.
Eli nyt ollaan tässä eteisessä, mistä tulee meidän huoneeseen sisään. Täällä on hyvin säilytystilaa. Löytyy safety boxi, kaiken maailman bokseja. Ja sitten avautuu tää huone. Erittäin siisti. Tyylikäs. Tumma. Isot ikkunat lattiasta kattoon. Löytyy pöytä, työskentelytuoli, televisio, kahvikone, minibaari. Ja nämä tuolit on oikeasti kivat, että nämä on tässä. Et ei tarvi makoilla koko ajan tuolla sängyssä. Ja sitten kylppäri on täällä. Lasi seinällinen kylläkin, että jos haluaa jotain yksityisyyttä, niin sitä ei täältä löydy. Kylpyamme, rättätää, ihan sika hyvä. Ja muutenkin tosi siisti ja kivan näköinen. Tykkään. Aleksi Kolmosen kanssa mitään asioita ei tehdä silleen puolivillaisesti, vaan 100%. Artun ruoka saapui. Tilattiin thaimaalaista. Ainakin on iso annos ja tässä on kokonainen kananmuna. Aleksi tilasi saman kuin minä ja näköjään jotain rullia. Mut ei oo puikkoja. Niin syödään nyt sitten lusikalla. Eihän tästä tuu siis vittu yhtään mitään. Juuri parahiksi kylvystä niin tuli ruoka. 50 minuuttia kesti ruoantulo, että ei ole kyllä Helsingissä totuttu tämmöisiin toimitusaikoihin. Tää ei ole kyllä ollut mikään kulinaristinen elämys tämä matka. Oon mä siis joskus muistaakseni saanut käy hyvää ruokaa. Ja siis onhan Tallinnassa tosi paljon kaikkia hyviä ravintoloita, mut sit varsinkin kun lähtee Tallinnan ulkopuolelle, niin ei oikein mitään ruokaa varsinkaan meikäläiselle. Kun ei syö sianlihaa eikä vehnää, niin aika laihaksi jää valikoima. Mutta tää on ollut kyllä aikamoinen budjettimatka. Tää hotelli maksoi joku vähän reilu 100 per yö. Ja ei ostettu mitään tänään yhtään mistään kaupasta, mikä on siis aina hyvä. Aleksilla on allergia. Yksi mikä on onnistunut, niin tämä hotelli. Ja seura. Olin sanomassa sitä. Uskottaa jälä. Mut aikamoiset myyntipuheet saa pitää, että mut sais varaamaan jonkun muun hotellin nyt Tallinnasta kuin tämän. Mitäs sä oot tykännyt tästä matkasta? No, on todella hauskaa. Rentouttavaa, vaikka onkin pikku allergiakausi käynnissä. Mä oon istunut höyrysaunassa 2 päivää. Tänään oli ihana keli, päästiin oikein käppäilemään. Me ei käyty terdellä, mutta istuttiin ulkona. Mä pääsin mikä se raitiovaunuun. Ja sitten ne oli ihanat ne antiikkimarkkinat. Tai ei ne nyt markkinat, mutta se. Otitko sä siellä yhtään videoa? Otin. Hyvä. Ne oli niin hienoja. Mua harmittaa, että... Mikä oli parasta siellä? Ai siellä antiikkimarkkinoilla. Niin. Tai siis... No siis se huone, mihin ei päässyt. Joo. Vittu. Mut siellä oli kyllä kauheasti kaikkea. Et varmasti ilman laukkuja kannattaa mennä. Ei kannata laittaa reppua tai isoa takkia tai huivia ja paitaa, minkä oot ottanut pois ja laittanut vyölaukulle. Tippu posliinienkkelit aika nopea lattialle. Ei, mua harmittaa se yksi enkeli, se 60 € enkeli. Joo, meillä on molemmilla aika kallis maku. Vittu, ei tarvitse katsoa jonnekin, niin siinä on jo 3 nollaa perässä. Joo. Mä nimittäin löysin sieltä yhdeltä kirppikseltä huivin. Se oli selinen huivi. Maksoi, mitä se oli, 160. Oho. Joo. Oli kiva. Oli kyllä kivoja paikkoja kyllä. Että... Tuutko uudestaan? Ehdottomasti tulee. Joo, ei ole kyllä näin halvalla päässyt hetkeen. Niin ja mietin, mikä maailmanluokan luksusloma. Siis niin, kylpyamme ja kaikki. Ainut, mistä nyt voi motkottaa, niin tää ruoka. Niin, mutta onpa syöty. Ja aamupala on ihan ok, ei se nyt siis... Miten se sanoisi, ei se mikään ihmeellinen on, mutta siis ruokaa.
Mun mielestä kaikki hotellien aamupallat on aivan samanlaisia, niin se ei ole mitään eroa. Ainut ero, mitä täällä on, niin täällä on kiva, että täällä on valmiiksi leikattu noin hedelmät. Mä niin olisi halunnut vesimeloni. Siellä oli hunajameloni. Oliko? Oli. Mitä? Mm-hmm. Missä? No siinä, missä oli niitä pilkottuja hedelmiä. Oh my god. Huomenna pakko muistaa. Sä olit vaan niiden prinssinakkien perään. Niin, mutta ei ollut prinssinakkeja. Oli joku makkara. Verimakkara. Sikaa se oli. No mutta hei, meillä on nyt nukkumaan menon aika. Me laitetaan päät tyynyyn ja huomenna mennään aamiaiselle ja sitten lähdetään täältä pois. Niin kiva kun olitte täällä matkassa. Toivottavasti nautitte tästä meidän Tallinnan reissusta yhtä paljon kuin me. Me jatketaan nyt Kleopatran haudan tutkimuksia.